Eipä ei, mussut ja rekkakuskit. Euro Truck Simulator 2. Modien parissa jälleen kerran. Tällä kertaa on Gazelle. Tää on tosta City Car Drivingista tuttu laite. Kyllä eri versio on olla siinä. Tää näyttää nyt aika hassulta, mutta mä toivon, että me saadaan tähän vähän parempaa näkymää. Kyttiä ei ainakaan vaihda. Alusta ei vaihdeta. Moottoria ei vaihdeta. Vaihteista ei vaihdeta. No, joo, tää on muuten ihan sama kuin samanlainen ohjelma kuin City Car Driving. Eli kyllä tämä on varmaan se sama biili. Väri. Tommonen vihreä. Vai mikä tuo on? Ei se kyllä se vihreä on. Mut vähän huolestuttaa, että tästä naamasta puuttuu näin paljon juttuja, mutta katsotaan, päästäänkö sinne. Tuo keskellä on tommonen yksi pallukka. Aloitetaan siitä. Aha. Täältä löytyy sitten tää niinku naamari. Tänä on tällä kertaa tolla. Ei mitään tämmösiä kapitalistien villityksiä tohon. Näyttäis olla muuten aika hyvät. Peili. Ei mitään maalattuja peilejä. Se on varmaan aurinkolippa. Kyllä. Aha. Tämä on miksi tossa noin valot. Nops. Näitä muuttavan. Tämä oli yksinkertainen aurinkolippa siihen. Tänne sitten. Ui saakeli! Tulipas korkea otsa. Joo, ei mitään tollasia. Näyttää liian edistykselliseltä. Tosta tulee varmaan sit koppi. Ei tullu. Suojat tuohon. Tuosta tulee varmaan koppi. Lava. Tällainen pressu katettu. Erilainen pressulla on katettu. Tää oikein vähän ruutuun tää. Pääseekö tuonne taakse vielä? Siellä on vielä yksi. Mitähän se teki? Mä en nyt huomannut, mitä siihen muuttuu, mutta toi oli siinä toi. Mutta näin, nyt mä näen sen. Pallo näkyy paljon, että pallo hävisi. Mikä pupu Jussi tuot kurkkii tuota? Se on tämmönen trollface. No mikä helvetti? Onko se sen mikä sinne tulee? No oli se, no niin. En mä halua mitään trollfacea sinne kuitenkaan, mikä olikaan. Toi. No toi. Renkaat varmaan kannattaa pitää nää, mitkä tänne on. Jessu. Vai lähtä kikkaille renkoilla. Pienemmät renkaat. Ja taakse samat pienemmät renkaat. Mutta varmaan sisällä sitten nämä nappulat. Tuo peili, kyllä. Nämä on ornamentti vai mikä helvetti, ei käytä semmoista. No, kunno. Mitäs noin menee tuo ulos noin? Ei mitään tommosia verhoja. Joku pallukka jäi nyt vielä testaamaan, mutta katsotaan nyt uudestaan. Toi oli tuo ornamentti. Verhot. Joku tuo on erilainen ornamentti tuo. Tossa on se verhot. Toi visori. Toi pömpeli, mutta ei me semmosia kapitalisteja vilityksiä laiteta. Toi mökki.
hintainen, pistän sitten tuo, koska se... Sehän on sillä hyvä. Mutta se ei lisävalo eikä tööttejä eikä... Muita semmosia saa. Saa virjettyä, mutta tota... Eikä tossa vielä... Katsotaanko tän ihan? Mikä babuska sinne tuli? Ja sen on sisäpuolta ollenkaan. What? Tämmönen lehmän näköinen systeemi, mutta eihän se näyttää... Sieltä sinne ei ole mitään. Ei me sit semmosia laitella sinne. Kyllä, kyllä. Tää on nyt ensimmäinen tämmönen laitos, mikä suostuu toimimaan näinkin pitkälle, joten ehkä me pistää se tosta tilin kyytiin ja käydään ajamassa sillä rundi. No niin, no muuta kun pistää kaselle tulille ja katot sen. Tää taitaa olla Volvosta suoraan tää. No Volvosta tämä ääni. Tööttiä ei oo, kun tööttiä ei oo. Räkkiri vähän pomppii, kun monta ratissa kiinni tai tästä rattitelineessä kiinni toi räkkiri. Vastikke, miten mä kielissä on? Mä kyllä Suomessa tämän kanssa, mutta... Miten ihmeessä mä oon kielissä? Tää ongelma on se, että... Mä en tiedä, saanko mä tällä mitään kyytiä. Rahkeet on tärjää, vaan turhan paljon tuntuu. Mut mä ajan tässä lyhyen pätkän ja... Ja punaiset noin. Miten jarruvalot on edessä? What? Painan jarrua, niin tota, syttyy punaiset valot eteen. Mitäs on tämmönen peli? Tämä nyt oli harmillinen juttu, että tässä ei ollut omaa ääntä. Mutta on tämä nyt ehkä muuten. Pakettiautolla ajella, mitä tänne isolla kuormurilla ajella. Vaikka tämähän on kyllä enemmän henkilöauto kuin pakettiauto. Aika ähkästää kiinni. Mensburgiin mennään kokeilla tai siellä tirsat ja katsoa, että joskus on... Mä en varmaan yhtään Tuiksan modin mukana trailereita, millä voi vetää, vai onko nyt sitten hommattava erilainen. Jää, tässä on 5 vaihetta. No joo, se on loogista. Katsotaan kuinka paljon täällä... Oh fuck, tuo pakko meni. Just oli semmos kuinka kovaa tällä pääsee, mutta se oli nyt huono idea. Toi sivupeli näyttää kyllä ihan jonnekin muualle kuin... Ei kun... Mihin helvettiin toi näyttää toi oikein puolella meidän sivupeli? Se näyttää nyt ihan jonnekin minne, se pysähtyi koko peli. Mistä se on Flensburg? Tässä vois olla... potentiaalia johonkin juttuun tällä hetkellä, mutta vähän sääli, että veikkaan, että mulla ei tähän no mitään kuormaa ja tuoksi kyytiin. Jos käytyy tästä, niin taas punaisia päin, mutta ollaan venäläisellä autolla liikkeelleen, täytyy välittää pikkusen, tuossa voidaan jäädä punaisia päin. Ei kun siis punaisin valoin seisomaan, mutta... Mistä tästä... Mennäkö se päältä sitten vai? Eikö on tuolla toisella puolella? Miten mä pääsen sinne? Miten mä tuolla? Ei ihan mennyt yli. Mutta en mä edelleenkään tiedä, miten pääsen tuonne... Noh! Se oli pienessäkin. Sitten mennään koko rahalla, jos käytetään... Tuosta sä kotit vaan. Tuossa oli yksi kaupunki, missä en ole käynyt, niin mä taidan
tällä sinne ja sit pistetään katselle myyntiin. Tää on ihan hupaisa, mutta en tätä edes tämmösenä. Oletko yhteyttä, miten mä tää pääsen pois? Tuolta on isolle tielle mennyt. Meisikö nyt ostaa vai? Joku meni nyt juu. Teitähän näyttää, tää nyt tää pääsen. No. Olisin nää varmaan pitänyt ihan vaan leikkikalluve ehkä, tai nyt nopein. No. Mutta tota, äänet pitäis olla omat. Tässä on nää Volvon äänet. Paps, nyt mä oon kyllä ihan keskellä tien, sori. Tässä on vähän semmoset enemmän rosasemmat äänet, nää on liian puhtoinen tää. Mutta ehkä se päivittyy, siinä tuli, ei ollutko nyt. Rellu. Samanlainen. Tuossa tuossa ylhäällä oli kaupunki, jos mä nyt käyn, niin joo. Padborg, never heard, mikä se on, mutta käydään tsekkaamassa se. Oho. Tästä käydä niin, että mitäs ihmettä tuolla on? Mitä ihmettä? Tapas kone pois teille. Mä nyt tässä taas hiirtä. Mut mä niin kuski ja mä niinku ratti. Tai itse näette kun puhujan pöntöltä makaa tossa tien sivussa. Luulen, että tämä katsi, joka makaa vielä osittain ilmassa, näytti siltä. Ei se vaan tää kamera kunnu. Kuljettaja ensin pihalle. Tämä sai nyt armoisensa kohtalla tämä video. Eihän siinä muuta kuin älkää lapset tai kopaa. Epä heitä.